kertovat, että mursitte hieman oudosti englantia Amerikan matkallanne. Ei se englantia ollut. Minä puhuin venäjää. No onko sekin sitten ihan juttua vaan, että te harjoittelitte viikkokausia kysymään Reaganilta Kennedyn lentokentällä "How are you, Mr. President?" mutta kysyitte kuitenkin "Who are you?" Kyllä teidän kuljettajanani ja hyvänä ystävänä pitää tietää, että en puhunut mitään. Niin juromies minä olen. Kyllä, herra pääjohtaja. Miksi teistä kuitenkin kerrotaan sellaisia juttuja, että te viikkoja harjoittelitte ennen Moskovan matkaa sanomaan "Trastuitse tavaritsi" ja sanoitte kuitenkin Vnukovon lentokentällä "Rasputin ja tavarahissi"? No, se on nyt sitä korkean luokan huulenheittoa, johon pystyvät vain tosi ystävät. Kyllä he ymmärsivät hyvin tarkoitukseni. No, jos mie pie kiitos puheen. Etkä pidä, kiitos vaan. Tällä puhun minä. Sovitaanko näin? Ja muilla ei sitten kiittelemisen aihetta olekaan, sillä nippanappa kansio tietää palveluksen jatkumista jonkin aikaa. Suominen, meillä on teille yllätys. Mitä sanotte? Päinvastoin ei tämä tullut mitenkään yllätyksenä meille. Ei vai? Teille oli täysin selvää, että teille tarjotaan kirkkoherran paikkaa sukunne omistamassa Nakkilan kirkossa. Ei pidä paikkaansa. Sukuni ei omista Nakkilan kirkkoa. Tulkoon tämä nyt täysin selväksi. Mutta itse te sanoitte, mihin tässä enää pitäisi uskoa? Sanoin, että sukuni lahjoitti Nakkilan kirkon, enkä että sukuni omistaa sen. Kyllä toimittaja varsin hyvin tietää, että Nakkilan kirkon omistaa Nakkilan seurakunta. Kapteeni. Korjaan, kapteeni. Älkää kuulkaa korjatko, mitä minä sanon. Sovitaanko niin? Siirrytäänpä sitten hieman toiseen asiaan. Onko teillä käsitystä siitä, mistä on peräisin sanonta Nakkilan kirkon vaiheilla, jos nyt pieni leikillisyys sallitaan? Ei, näin voi sanoa. Kiitoksia. Tapaamme ruokailun jälkeen voimistelusalissa, missä vedämme läpi vänrikkijouko Turkan laatiman kunto-ohjelman. Poistukaa! Tankero meni lääkärin vastaanotolle ja kertoi, että on alkanut ilmetä potenssivaikeuksia. Lääkäri katseli tärisevää Tankeroa ja arveli: taidatte kallistella aika tavalla. Joskus otan rentoutuakseni lasillisen tai pari. On tullut otettua, on se myönnettävä, kerran, jos toisenkin. Potenssivaikeudet voivat johtua liian runsaasta alkoholin käytöstä. Te olette varmaan saanut ohjeen jättää viina vähemmälle aikaisemminkin. No, kyllä siitä on ollut puhetta vähemmän tärkeissä yhteyksissä, niin kuin idän kaupassa ja pankinjohdon yhteydessä. Kokeillaan nyt sitten tätä Lapin miesten lääkettä, kun saatiin uusi lähetys poronsarviuutetta. Mutta noudattakaa tarkoin käyttöohjetta. Nielkää lääke nopeasti, ettei niska jäykisty. Silloinhan se sopii sekä sänkyhommiin että idän kauppaan. Jos taas kuljette vielä joskus poliitikkojen ja pankkivaltuusmiesten joukossa, nielkää lääke hitaasti.